Seksuaalista häirintää ovat kaikki ne tilanteet, joissa ihminen kokee, että hänen seksuaalista itsemääräämisoikeutta on loukattu. Seksuaalinen häirintä on hyvin moninainen ilmiö, joka on mitä tahansa sellaista yksipuolista, ei haluttua seksuaalista käytöstä toista kohtaan. Se voi olla fyysistä, se voi olla ihan sanallista, olla myös henkinen kokemus siitä, että on tullut kohdelluksi väärin seksuaalisesti. No, ravintolaympäristössä tietysti on paljon asiakkaita yhtäaikaisesti samoissa tiloissa, niin on tietysti monenlaisia ympäristöjä, missä ollaan aika lähekkäin. Paikat, jolloin joku voi kokea oikeudekseen ehkä suullisesti tai fyysisesti lähestyä toista ihmistä, niin niitä kohtia on paljon, että saatetaan jonottaa ravintolan sisälle tai ollaan siinä baaritiskillä odottelemassa tai sitten ollaan tanssilattialla. Niin sellaisessa kohtaa se, että mikä jonkun mielestä on ok kommentoida vaikka toiselle ulkonäköä tai kertoa jotain ikäviä vitsejä, jotka ei välttämättä ole ollenkaan miellyttäviä sen toisen puolesta, tai sitten koskea johonkin fyysisesti, niin niitä kohtia illan aikana saattaa olla erinäisiä tilanteita. Seksuaalirikos voi olla toisen sivelyä, puristelua, taputtelua tai vastaavaa, joka on omiaan loukkaamaan toisen seksuaalista itsemääräämisoikeutta ja jonka kohteena on lähtökohtaisesti ruumiinosa, jota on tavanomaista pitää seksuaalisesti merkityksellisenä. Mainitut teot voivat olla muuhunkin ruumiinosaan kohdistuvana seksuaalisia, jos siihen liittyy sanallista tai muuta seksuaalista toimintaa, kuten käsivarren siveleminen sanallisen seksuaalisen vihjailun yhteydessä taikka toisen suuteleminen. Rikoslaissa seksuaalinen ahdistelu on rikos. Rikoslaki uudistui seksuaalirikosten osalta vuodeksi 2023, jolloin niin sanottu suostumusperusteinen lainsäädäntö astui voimaan ja seksuaalisten tekojen osalta suostumus, eli henkilön oma tahto ja seksuaalinen itsemääräämisoikeus. Seksuaaliväkivallan seuraukset voi olla hyvin moninaisia. Ne voi ulottua fyysiseen ja psyykkiseen terveyteen, ihmissuhteiden vaikeuksiin tai vaikka taloudellisiin ongelmiin. Vaihteluväli voi olla pienestä harmista traumaattiseen kriisiin. Useat tekijät, kuten teon luonne, tekijän suhde uhriin ja aiemmat elämänhistorian kokemukset vaikuttaa siihen, millaisia seurauksia seksuaalista häirintää tai väkivaltaa kokeneelle tapahtuneesta aiheutuu. Seksuaalisuutta loukkaava teko laukaisee usein väkivaltaa kokeneessa häpeän ja syyllisyyden tunteita, jotka kuuluisivat tekijän kannettavaksi. Ne ovat voimakkaita tunteita, joiden lisäksi puhumista voi estää esimerkiksi turvattomuus tai pelko kertomisen seurauksista. Seksuaaliväkivalta usein rikkoo kuvaa omasta itsestä sekä luottamusta toiseen ihmiseen, ja siksi se voi hankaloittaa ja kaventaa elämää ainakin joksikin aikaa. Seksuaalioikeudet ovat osa ihmisoikeuksia ja niillä tarkoitetaan ihmisen oikeutta päättää omasta kehostaan ja omaan seksuaalisuuteen liittyvistä asioista, esimerkiksi ehkäisystä tai haluaako lainkaan olla seksuaalisesti aktiivinen. Seksuaalisella itsemääräämisoikeudella tarkoitetaan siis omia rajoja. Olennaista niissä on se, että ihminen itse pystyy tunnistamaan omat rajansa, mitä itse haluaa ja mitä ei. Rajat ovat tilannesidonnaisia, ne muuttuvat ihmisistä, päivistä, tilanteista ja aiemmista kokemuksista ja tunteista riippuen. On otettava huomioon myös, että erittäin päihtynyt henkilö ei voi antaa suostumustaan pätevästi myöskään sanallisesti. Lain mukaan sukupuoliyhteyttä tai seksuaaliseen tekoon osallistumista ei ole pidettävä vapaaehtoisena, mikäli henkilö ei ole voinut muodostaa tai ilmaista tahtoaan tiedottomuutensa, sairautensa, vammaisuutensa, pelkotilansa, voimakkaan päihtymystilansa, heikentyneen tajunnantilansa, tilanteen äkillisyyden, erityisen valta-aseman vakavan väärinkäytön tai muun näihin rinnastettavan syyn vuoksi.
Seksuaaliväkivallan kokemuksen yleisyyttä on tutkittu ja niiden perusteella voidaan sanoa, että naiset joutuvat useammin seksuaaliväkivallan uhreiksi kuin miehet. Kotimaisen tutkimuksen mukaan 43% naisista on kertonut seksuaaliväkivallan kokemuksista elämänsä aikana ja 16–34-vuotiaiden osalta jopa yli puolet naisista. Miehillä vastaava prosentti on 12. Seksuaaliväkivaltaa naisiin kohdistavat lähes aina miehet, miehiin kohdistuen sekä miehet että naiset. Tämä ei tietenkään tarkoita, etteikö naisten miehiin kohdistama seksuaaliväkivalta olisi ongelmallista, mutta tilastojen valossa se on harvinaista, eikä siihen puuttumalla ratkaista yhteiskunnan seksuaaliväkivaltaongelmaa. Myös työrooleissamme meillä saa olla rajat siitä, miten esimerkiksi asiakkaat saavat meitä kohtaan käyttäytyä, ja työyhteisöissä on tärkeää sopia yhteisistä toimintatavoista niihin tilanteisiin, jolloin rajat ylittyvät. Esihenkilöillä on tässä tärkeä rooli. Omista rajoista huolehtiminen suojaa sinua työntekijänä kuormittumiselta ja varmistaa, että pystyt toimimaan rauhallisesti ja johdonmukaisesti myös haastavissa tilanteissa. Ammattilaisena et voi tehdä tapahtunutta tekemättömäksi tai ratkaista omassa työroolissasi siitä seuranneita ongelmia. Ensimmäiseksi on ihan hyvä kertoa sille henkilölle, joka nyt sitten sanoo jotain tai koskee sopimattomasti, että voisitko lopettaa. Jokaisella on oikeus koskemattomuuteen ja siihen itsemääräämisoikeuteen, niin kyllä se, että ottaa siinä kohtaa yhteyttä ravintolapäällikköön tai järjestyksenvalvojaan tai samalla tavalla niin kuin asiakaskin, niin on oikeus siinä kohtaa saada siihen tilanteeseen niin kuin joku ratkaisu, että sellaista ei tarvitse sietää. Ja tietysti sitten sen tilanteen niin kuin kohdalla arvioidaan aina, että millaisesta asiasta on ollut kyse, että voiko henkilö jatkaa esimerkiksi työntekoa sinä iltana. Sen tunnistaminen sellaisessa tilanteessa, että sellaista edes niin kuin arvelee, että onkohan tuossa nyt kaikki ihan jees, niin mieluummin ehkä puuttuu siihen tilanteeseen ja kysyy siltä, johon se kohdistuu työntekijän mielestä, että onko teillä kaikki ihan ok. Että aina niistä tilanteista ei voi suoraan sanoa, että tapahtuuko jotakin vai eikö tapahdu, mutta kyllä se tilanne pitää niin kuin huomioida, jos asiakas tulee kertomaan, että on tapahtunut jotain, niin se, että asiat otetaan tosissaan, niitä ei ruveta kyseenalaistamaan ja sitten tavallaan selvitetään, että mitä siinä on voinut tapahtua ja mitä tämä niin kuin uhri toivoo, että miten tässä toimittaisiin. Että se on tosi tilannekohtaisesti siinä kohtaa, mutta että meillä henkilökunta on täällä sitä varten myös, että sekä järjestyksenvalvojat että meidän ravintolapäälliköt ja meidän myös parihenkilökunta, niin kyllä siinä kohtaa, kun sellaisen on tarvetta, niin reagoivat ihan varmasti. Mikäli olet saanut tiedon tapahtumista ensimmäisten joukossa tai olet itse nähnyt jotain rikollista tapahtuvan, sinua tullaan todennäköisesti kuulustelemaan todistajana. Olisikin hyvä kirjata itselleen ylös pääpointteja siitä, mitä näit tai kuulit, jotta asiat pystyisi kertomaan poliisille kuulustelussa ja mahdollisessa oikeudenkäynnissä. Äkillinen ja ennakoimaton järkyttävä tapahtuma voi käynnistää traumaattisen kriisin, jonka ensivaihe on shokki. Se on mielen keino suojautua järkyttävältä tapahtumalta ja jossa turvallinen, selkeä ja rauhallinen kohtaaminen voi olla ratkaisevan tärkeä ensiapu. Shokissa mieli ei vielä kykene ottamaan tapahtunutta vastaan. Henkilö ei välttämättä pysty tekemään harkittuja päätöksiä tai muistaa saamiaan ohjeita. Shokkitilassa oleva tarvitsee konkreettista turvaa ja selkeät ohjeet, tarvittaessa kirjallisesti. Psyykkinen shokkitila voi näkyä hyvin erilaisina reaktioina. Ihminen voi vaikuttaa ulospäin rauhalliselta, välinpitämättömältä tai jopa lamaantua täysin lasinsa äärelle. Hän voi myös reagoida voimakkaasti esimerkiksi huutamalla ja itkemällä. Yksi voi jatkaa toimintaansa mekaanisesti, tunteet poissulkien ja hakea asiallisen oloisena takkinsa narikasta. Kun taas toinen voi kokea suurta hätää ja tarvetta paeta tilanteesta vaikka ilman takkia pakkasyöhön. Shokkiin voi liittyä myös fyysisiä oireita, kuten pahoinvointia, huimausta, vapinaa, hikoilua ja hengityksen nopeutumista. Erilaiset reaktiot voivat hämmentää ja ravintolaympäristön vilskeessä voikin olla aika vaikea erottaa,
mikä on kenellekin ominaista toimintaa tai niin sanotusti iltaan kuuluvaa ja milloin on kyse sokista. Sillä, miten seksuaaliväkivaltaa kokeneen kertomaan suhtaudutaan ensivaiheessa, on ratkaiseva merkitys siihen, ottaako hän sitä uudelleen puheeksi ja tuleeko asia esimerkiksi viranomaisten tietoon. Huolehdi, että et ammattilaisena syyllistä tai anna neuvoja, miten häirintää tai väkivaltaa kokeneen olisi pitänyt tai tulisi jatkossa toimia välttääkseen seksuaaliväkivallan. Taitava kohtaaminen saa tuntemaan, että minun uskotaan, olen hyväksytty ja asiani on tärkeä. Tämä lisää väkivaltaa kokeneen toimijuutta, vastuunottoa ja osallisuutta omassa tilanteessaan. Riittää, että olet ammattilaisena turvallisesti läsnä. Pysähdyt ja keskityt kuuntelemaan. Jos mahdollista, asiakkaan kanssa kannattaa siirtyä rauhalliseen tilaan. Kiitä luottamuksesta, siitä, että hän kääntyi henkilökunnan puoleen ja ohjaa tarvittaessa eteenpäin. Jos siis ammattilaisena huomaat tai sinulle kerrotaan seksuaalista häirintää tai väkivaltaa koskevasta tilanteesta, puutu siihen. Voit vaikka kysyä, osallistuvatko osapuolet omasta halustaan. Seksuaalirikosepäilyssä soita 112 yleiseen hätänumeroon, josta saat tarkemmat ohjeet. Kerro väkivaltaa kokeneelle, ettei hänen tarvitse jäädä tilanteessa yksin, vaan maksutonta tukea on saatavilla. Voit tarjota tarkoitusta varten laadittua materiaalia hänelle mukaan. Varmista vielä lopuksi, että väkivaltaa kokenut pääsee lähtemään turvallisesti. Voit kysyä, onko kotiin turvallista mennä tai onko joku, jolle hän voisi soittaa. No se, että ihmistä kuunnellaan ja hän kokee, että tosiaan tämä tilanne otetaan tosissaan ja siinä kohtaa mietitään, että miten tästä edetään. Esimerkiksi sellainen sen selvittäminen, että haluaako se henkilö jatkaa sitä iltaa ravintolassa, onko hänellä jotain ystäviä, joiden pariin hän haluaisi, tai haluuko lähteä kotiin, tai tarvitseeko ehkä jotain ylimääräistä apua siinä kohtaa, niin meillä voidaan esimerkiksi saattaa tämmöinen henkilö myös tuohon niin kuin meidän takatiloihin rauhoittumaan, ja sitä voidaan sitten purkaa sitä tilannetta siinä ja miettiä sitten, että miten siitä edetään. Yökerhoissa ja muissa sellaisissa ravintoloissa, joissa toimii järjestyksenvalvojia, on luonnollista, että ravintolan muut työntekijät ilmoittavat asiasta ensin heille. Näin esimerkiksi epäilyn kiinniottaminen ennen hänen poliisille luovuttamistaan tulee sellaisten henkilöiden hoidettavaksi, joilla on siihen koulutusta ja mahdollisesti kokemusta. Seksuaalirikosepäilystä tulisi aina ilmoittaa poliisille. Akuutissa tilanteessa tulee soittaa 112, jolloin hätäkeskuksesta saa tarkempia ohjeita. Pitää sopia siitä, kuka soittaa hätäkeskukseen, ettei se viivästy tai jää tekemättä. Palveluita ja auttamistahoja löytyy netistä sekä hyvinvointialueiden verkkosivuilta. Esimerkiksi hakusanalla seksuaaliväkivaltaa kokeneen palvelukartta Varsinais-Suomessa löytyy toimintaohjeita suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi sen mukaan, milloin seksuaaliväkivalta on tapahtunut ja onko se kohdistunut alaikäiseen vai aikuiseen. Kartasta löytyvät paikalliset ja valtakunnalliset auttajatahot. Lisäksi ravintoloiden käyttöön on laadittu pienikokoinen mukaan annettava materiaali seksuaaliväkivaltaa kokeneelle tai hänen läheiselleen, joka ohjaa tiedon äärelle. Näitä materiaaleja voi tilata Turun seksuaaliväkivallan ehkäisytyöryhmän kautta. Pysähdy hetkeksi miettimään, milloin sinut on kohdattu hyvin. Mikä teki siitä hyvän kokemuksen?